Sonja Petkola, sulkapalloilija. Kerrotko vähän, miten aikanaan aloitit sulkapallon? Mä aloitin 10-vuotiaana. Mä oon pelannut ulkosulkista mun vanhempien kanssa tietysti monta vuotta. Ja mulla oli sellainen haave lapsena, että mä haluaisin joskus olla tunnettu sulkapallosta. Minkälainen urheilutausta sulla oli näin yleisesti? Että harrastitko muita lajeja sitten sulkapallon ohessa silloin nuorempana? Joo, mä harrastin aika paljon. En ehkä sillä virallisesti käynyt missään treeneissä, mutta pelattiin just kavereiden kanssa pihalla paljon jalkapalloa ja pesäpalloa. Ja sitten mä olin yleisurheilukoulussa kanssa yksi kesä ja taitoluistelua harrastin myös niin kuin ihan kunnolla ennen sulkapalloa ja hetken aikaa myös samaan aikaan. Ja sitten mä myöskin olin kova heppatyttö pienenä. Kerrotko vähän sun saavutuksista tähän mennessä ja onko sulla joku sellainen sulkapalloon liittyvä muisto, mikä sulla on jäänyt ehkä pysyvästi mieleen? No ehkä hienoin muisto oli ensimmäinen aikuisten SM-kulta. Se tuli 2013. Ja kyllä jokainen SM-kulta on ollut ehkä sellainen viimeisen pallon ratkettua sellainen niin kuin hieno hetki, mutta kyllä niin kuin paljon on isoja tunteita aina, kun ottaa kovia voittoja, niin kyllä siitä aina jää muisto. Sä oot urheiluakatemian urhean urheilija. Mikä merkitys tällä akatemialla on ollut sun uralla? No märskyaikana tietysti Mäkelärinteen urheilulukiossa niin, että kaikki toimii, punttisalit ja muut oli siinä lähellä. Ja myöskin sitten lukion jälkeen niin toi Unisport on ollut tosi hyvä. Siellä on hyvät salit ja niitä on paljon lähellä ja se on ehkä sellainen isoin. Mutta myöskin se, että saa sitten semmoista niin kun, henkilökohtaista tukea, jos tarvii jossain opintojutuissa tai muissa, niin se on ehkä se isoin. Minkälaisia tavoitteita sulla on sulkapalloilijana? No ottaa nyt ainakin vielä samanmoinen määrä SM-kultia plakkariin ja sitten menestyy myöskin tuolla ihan arvokisoissa. Et nyt on tavoitteena päästä elokuussa MM-kisoihin, ensimmäisiin yksilö MM-kisoihin koskaan. Ja katsotaan päästäänkö, menee aika tiukille, mutta et sit tulevaisuudessa se vielä, että menestyisi siellä isoissa arvokisoissa, niin se on mun tavoite.